taas kerran. Ja tota noin. Mä oon X-laatikko ja mä jatkan, nyt mä aloitan tällaisen. En jatka, vaan aloitan tällaisen uuden sarjan. Pelin te ehkä saatattekin jo tunnistaa. Terraria. Ja haluan tietää, haluatteko te, että mä jatkan tätä sarjaa. Ja mä oon, älkää ihmetelkö, vaikka mä tekisin tässä kaikkea tyhmää. Mä oon siis erittäin nuuvi tässä pelissä. Erittäin ruma talu, joo. Silleen. No niin, voitko nyt laittaa niitä blokkeja siihen? Kuka tulla tavaksi? Tämä ei ehkä ole kovin kiinnostavaa katseltavaa, kun mulla on tää jumissa. Mutta mä kerran olen jumissa. Ja sit mä oon jumissa. Sille ei voi mitään. Tuolta on ihan älyttömän kumma talo tässä näin ja muuta. En tiedä yhtään mitä mun pitäisi tehdä. Tää on tutorial. Miten versio. Ja en siis saa seilattua koko tasoa. Mutta se tuskin haittaa teitä. Minua se ei ainakaan haittaa, haluaa tietää, että teinkö tästä sitten joskus sitä oikeata verta. Tämän veden on ihan kiva hukkua. Jee! Ui, tuossa on paljon puuta, me hakkaamaan ne. Oi, näitä lähtikin näitä helttejä vähän nopeammin kuin mä kuvittelin. Ei tullut aavikko. No niin, hakkaa jo se blokki. Mä en taju sitä, kun mä viimeksi pelasin, niin mä olin ihan erinäköinen tällä tyypillä. Mä olin ihan erinäköinen tyyppi silloin. Mulla on paljon tällainen ei niin hieno tyyppi.
Joo, no hakataan nää puut ja käydään tutkimassa vähän tuota aavikkoa, niin saatte ainakin tietää, että olen nuubi terraariassa ja haluatteko, että jatkan tätä ja niin edespäin, mutta laittakaa sinne kommentteihin, että jatkaks mä tätä koskaan. No, ensinnäkään tätä tasoa ei seivaannu, joka on mun mielestä aika hyvä juttu. Koska tässä mun tyyppi ei ole kovin hieno ja mun talo ei ole kovin hieno. No niin. Mitä tuo laavikolla kasvaa puita? Jee, mä saan tosi paljon puuta. Mä en kyllä tiedä mitä mä sillä teen, kun mulla on 600 jo. Okei, no tää onkin vähän kätevämpi. Mä en vaan tajuu, miksi noi, miten noi puut tolleen vaan loppuu tohon yhtäkkiä. Onko se korkein kohta, mihin mulla voi mennä blokkeja? Mäkin mä pääsen korkeammalle. Hei, mikä toi on? Se oli kaktusta. Näköjään. Ja mikä tämä on? Musta tuntuu, että tää pitäisi kaivaa klaiblokkeja. Jeeeei! No joo. Siellä on yksi jäänyt. Ouli! Mä en tiedä yhtään, mitä mulle tapahtuu. Pitää varmaan kuolla tänne näin, että mä pääsen takaisin. Noin. Jee! Yeah. Mulla on kaikki tavarat takaisin. Mä spawnasin tänne ihan ensimmäiseen paikkaan. Kooperaaja. Mä en tiedä mitään tästä koko pelistä, joten mä en tiedä, että mitä mä tällä teen. Mitä tuolla on? Hei Jaakob, älä sä tänne tuu. Tämä ei ehkä ole hyvä paikka sinulle. Pitää käydä katsomassa toi autopaikka tuolta noin.
Mitä siellä on? Mitä siellä on? Joku outo paikka siellä on kuitenkin. Mulla on 1 totsi jäljellä. Mä en tiedä kerroks me jonkun, mä oon niin nubi, että mä saan avata ovea. Chest. Okei, nyt mä tiedän miten ovi avataan. Se ei ollut kovin vaikeeta. Joten olen siis täysin noobi. Nuoli! No niin, Jaakob. Mä menit sinne, vaikka mä kielsin sua just menemästä sinne. Sä et totellu mua. Siellä sä oot pysyä arestissa. Ja sitten etitään mun kaunis talo ja sitten lopetetaan tää video. Vaikka mä en tiedä, miten onks se nyt kovin kaunis se talo. Mielestäni tätä bumerangia voi käyttää jotenkin. Iskä! Mä sain bumerangin. Kata. Mutta eiköhän tämä video tässä. Ja se on sitten moikkaa!